Kävin tänään ostamassa vähän ilotulitteita tulevaksi vuodenvaihteeksi, eli katsotaan vähän mitä kaikkea täältä mahtaa löytyä. Tässä olisi tosiaan kaksi kappaletta, tosiaan Viapori Gold, jättiroomalaisia. Ne on kuulemma pitäisi olla isompia kuin Viaporin pommitusroomalaiset, ja näitä myytiinkin tosiaan tänä vuonna 5 eurolla vaan 2, kun viime vuonna sai 3, mutta toivotaan, että noi on sitten myöskin vähän parempia. Sitten löytyy tämä alkaa olla jo melkein legendaariseksi tullut Thunderpata, kun ei näitä yksittäistä Thundereita saa enää myydä. Ne on siis kummatkin tuolta rakettitukusta. Ja katsotaanpa sitten nämä taitaakin olla löytötavaratalosta. Tuossa on tommonen sähisevä lohikäärmepata. Tosiaan vähän testata, että onko noista pikkupadoista oikeasti mihinkään. Toi sähisevä lohikäärmehän maksoi 3,50 ja toi Thunderpata puolestaan 3 euroa, eli ihan hirveästi sinä ei voi ainakaan rahaa mennä sitten hukkaan. Ja sitten on tämä perinteinen satatähtinen, jota sai eurolla. Siinä on kyllä hintamääräsuhde aika hyvä. Se on kans sitten pari pakettia. Nämä on tosiaan löytötavaratalosta ostettuja jotain tommosia Teho Thunderin tapaisia tuotteita. Ilmeisesti taitaa olla kyllä ihan tylsä punavihreä värikuvio. Mutta toisaalta ei noin nyt hirveästi maksanut, koska se oli 2 euroa paketti. Ne on vähän Emerald Meteor, noita pikkuraketteja. Ja myöskin muistaakseni hintaansa nähden ihan näyttäviä. Sitten täällä onkin kolme pakettia. Mikä tämän nimi olikaan? Niin, Supertykki. Näitä ei tosiaan myyty tuolla löytötavaratalossa kuin ainoastaan 3 kappaletta per asiakas. Eli 3 eurolla 3 pakettia. Se on sinänsä ihan hyvä, ettei tosiaan jonnet, jotka on ensin koko yön pärissyt ES-voimalla, niin tulee heti kauppojen auettua hamstraamaan näitä kymmeniä laatikollisia. Kiva, että jää vähän muillekin sitten. Sitten täällä on vielä vähän lisää. Täällä on rakettikeijulta tosiaan. Laitetaan tonne. Täällä on superroomalaisia, 8 panoksen. Mä kyllä oikeastaan tykkään noista kuitenkin enemmän kuin niistä vanhoista pikkuroomalaisista. Ne oli jotenkin niin mitään sanomattomia. Sitten on noita vähän lisää pikkuraketteja, noin Wild Rocket nimisiä. Mulla on noita 1 paketti jo siellä varastossa. Leijonalaukaus 3. Tosiaan sai kupongilla hintaan 1,50 €, niin otin nyt 1 paketin. On toi vissiin näyttävämpi kuin noi supertykit. Supertykit on ilmeisesti jotain noiden nykyisten Thunder Kingien tapasia. Niin, ja täällä on tosiaan sitten kodin terrasta ostettuja tämmösiä jotain vähän toisenlaisia Teho Thundereita. Noikin oli 2 euroa tosiaan paketti. Magnum kiinareita piti tosiaan ostaa 1 paketti, on kerta munakranaattejakin. Ja sitten tällä ei oikeastaan muuta taida olla kuin näitä Hail of Blizzard. Tämmösiä pikkusia tulisuihkuja. Nämä voi olla kyllä aika onnettomia, mutta ei tosiaan rakettikeijulla oikein muuta ollut. Siellä oli kuulemma varastoon murtauduttu nyt tässä viime yönä. Mutta joo, näiden kanssa sitten pitäisi pärjätä toi vuodenvaihde plus sitten ne, mitä löytyy varastosta. Että eihän näitä ole
tietenkään mikään pakko käyttää kaikkia, enkä mä varmaan käytäkään, että varastoidaan sitten osa seuraavaa vuotta varten. Mutta katsellaan sitten vuoden vaihteessa, että mitä näiden kanssa keksitään.